No niin, Pete, tunnin lähetä sinne biitsille. Joo, mä voin ottaa paija vaan nopeasti hihaattomaan. Joo. No niin, lähetäks? Ei! Mun mielestä se on ihan kaunis rusketus. Mitä te on pakko ottaa kuvaa? Hashtag junttiraja! Mitä on hirveä? On minä kyllä hyvä ihminen, kun minä näitä sorsia ruokin. Eihän nämä saisi muuten mitään syötävää. Voisi ottaa vaikka vähän leipää. Sorsa! Osaat sä ne mun leivät? Tänä iltana syöänkin sitten sorsapaistia. Ai hitto, kuha ei tulisi mitään punkkeja, kun naisen vehkäsen mehässä. Syöllä niitä on! Älä polta tupakkaa! Sun ilos rupsattaa! Ne hakkaavut sinne näkee mut! Herranne! Mitä? Mitä sä tuijotat sinne? Mä näytän just siltä, että mä kuuntelen mainstream kaupallista roskamusiikkiä! Tätä mitä sillä on päällä? Mä menen pureesta! Minä ootko sen nurmen poikki? No niin, tonnin kengät. No niin, pöllys. Meillä oli hyvää kesä yhdessä. No, pärjään. Tossa on kyllä söpöä kissa. Pitäisikö ottaa tommonen täksi kesäksi? Pörri! Mitä sun on tapahtunut? Pörri! Lopeta! Kyllä mä tiedän, että kesällä pitää vettä juua, mutta eikö tuo Matti mene vähän yli? Mitä sä nyt? Mitähän sen nestettä saa painosta pitää huolta? Sinulla, Matti, on aivoödeema. Mitä? Mistä mukaan? Nyt! Mitä? Ei nää pelaajat osaa mitään. Tää on ihan surkee peli. Janne! Nyt lopetat sen pelaamisen ja menet ulos, kun siellä on hyvä ilma. Joo, kohta, äiti. Nyt tää minä tulee ja vien sen pleikkarin pois! No kai minä lähden sitten ulos pelaamaan. Otat sit sen puhelimen mukaan, minä soitan kun sä tulet syömään! Joo! Sidane! No niin, siitä mä olin nyt ei... Ei, nää pelaajat, nää ei vaan osaa! Pitäis varmaan ite näyttää, miten tätä budista... Äiti! Elikkä tänään aurinko höllii koko Suomea, joten tänään on hyvä aika lähteä vaikka ulkoon. Oho! Vettähän tulee kuin Esterin perseestä. No nyt nää kelit vaan vittulemaan alko. Eihän tässä tiedä itke tai nauraanko. Nyt rupeaa takaa studiossakin lunta tulemaan. Minä olen syntinen mies. Minä tiedän, että minä joudun helvettiin, niin... Siellä on ainakin lämmin.
Nauttikaa keleistä. Sulla on perään. What the hell? Saatiin kaveri kuvauksia. Niin sinulle. Ei. Matti, hei, siinä on sun vesi joo. Alahan juua. Minä en osa. En mä saa olla. Yritin mä tähtä mun ääntä. Mikä tuossa on? No kun ei lisää enää tuota maitoa, niin se taitaa tulla vertavaksi.